Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Vielä kerran ainakin mennään täällä Portugalissa, mutta kun tää video tulee julkimaan ehkä jo niin kuin jo Suomessa takaisin tai ainakin on tulossa kohti Suomea, että sit pääsin tekemään niin kuin lisää tavallaan ns normaaleja videoita myöskin. Tai siis onhan mä niitä niin kuin nytkin dropannut, mutta niin kuin vielä enemmän. Mut kuitenkin, tänään homman nimi on se, että mä avataan 4 Team of the Season Guaranteed Tradable Packia sen takia, että mä siinä viime täältä tässä pakettavaksi kysyin, niin kuin, tai siis niin kuin asetin targetin, että jokainen 1000 tykkäys on aina niin kuin yksi tällainen paketti. Siinä on tätä kuvaa tässä noin 4300 tykkäys, mikä tarkoittaa siis 4 pakettia, mutta jos näistä tulee jotain oikein hyvää, mä teen näitä vielä ehkä lisää, ehkä. Nyt kun mä kuvan tätä on siis perjantaina ja päättyy myöskin perjantaina, eli te ette pysty vaikuttamaan siihen, että kuvaanko mä niinku näitä lisää vai ette, että silleen mä en voi mitään, mutta jos näistä tulee jotain oikeasti ihan sick pelaajia, mä voin vielä harkita, tässä on vielä pari tuntia aikaa niin kuin tehdä näitä ja kuvata tämän jälkeen. Tämä webapp nyt on vähän hidas silleen, tämä ei ole mikään ideaali paikka avata päkkejä, mutta ei ole oikein vaihtoehtoa silleen niin kuin kun toi, ei konsoliakaan täällä on mukana. Eli kuten näette täällä MyPacksissa on kuitenkin niin kuin 4 Team of the Season Player Packia, nämä kaikki on siis tradable, näistä siis tulee niin kuin, voi tulla minkä tahansa totsin pelaaja. Mä voin näitä ennen tätä 6 kappaletta, joo kyllä, eli 5 yhdessä videossa, siis mä kuvasin yhden myöskin siinä Benfica-videossa, että toi yhteensä 6 pakettia on avannut, ja niistä on tullut yhteensä 3 walkouttia. Mä halusin enempää spoilata, että mitkä ne walkoutit oli, koska jos joku ei nähnyt vaikka niitä videoita, esim. Se aiempi löytyy nimellä, miksi sain 5 totsia tai jotain tällaista. Ja tuota ulkoa kuuluu myöskin aika paljon ääniä, ja tää mikki on vähän erilainen, joten mä en nyt tiedä ihan, minkä tason tää äänenlaatu on, mutta niin kuin se on, sillä mennään mitä on. Ja eipä siinä. Lähetään tästä avaamaan ensimmäistä pakettia. Toivotaan jotain hyvää, nimittäin 4 pakettia. Saisi tulla yksi semmonen oikeesti kallis pelaaja mielellään. Ja mä teen varmaan myöskin näiden 4 pelaajan ympärille jonkunnäköisen tiimin. Vähän riippuu, että mitä näistä tulee millä päällä mä oon näitä jälkeen, mutta tsekataan. Elikkä paketti numero uno lähtee tästä. Let's go! Huhhuh, tässä siis ei oo walkoutteja kuitenkaan. Vitsit on näyttää muuten siistiltä tässä. Ehkä siistiltä näyttää joo. Mutta ekas tulee Asare, elikkä ihan sitä roskaa. Ihan sitä roskaa, 87 overall, loistava toppari statsien posteen, sitäkin sitä 83 pace, 87 defending, 84 physical. Mutta mä voin niinku faktanakin sanoa jo, että tää ei myy mitään, koska toi mä itse asiassa käytin tätä äijää just niinku, kun mä tein näitä SPC, joten kiva saada tää niinku takaisin, mä en todellakaan tarvinnut tätä. Että joku tyyliin 25 tonnia tätä kuvattaessa about. Menee varmaan myyntiin, mutta toi, siis loistava toppari tuolta Portugalin liigasta, vissiin Genk, tai joukkueen nimi on, joo, KAA Gent, anteeksi, Gent eikä Genk, eli KAA Gent, toi, linkkaminen vaan on vaikeeta, en tuu kyllä käyttää todennäköisesti ainakaan. Mun eka päkki oli roskaa, ja jäi tossa vielä vähän juttu kesken, näistä siis ei voi tulla walkouttia, koska siis voi tulla walkout totta kai, mutta se ei ole niinku tällä webapilla, vaan tässä vaan walkout, koska toi, se animaatio on saatavilla vain konsolilla. Mut eka päkki oli roskaa, tehdään toinen silleen, että toi, mites me tää tehtäis? Mä en katso tätä päkkiä vielä heti, elikkä te saatte katsoa jo sen, mä heitän, tai ei mulla tässä mitään ohjelta tai mitään tietenkään, mitä mä normaalisti tekisin, joten mulla nyt on vaan tässä käsi silmien edessä, totta kai mä voisin vaan sulkea ne silmät, mutta tää on ehkä legitimpi, ja vastaa enemmän sitä ohjelta, mikä mulla yleensä tässä olisi. Te olette nähnyt jo varmaan, tosi siinä kestäisi animaatiossa aika kauan, että onkohan se avautunut jo? Kyllä mä uskoisin. Huhhuh, please ei, tokapäkki, yhteensä tällainen, tai 8 tällainen paketti. Vielä ei ole mitään ihan älytöntä tullut, mutta musta tuntuu, että nyt kun mä katson vähän ylöspäin, mä haluan nähdä sitä ihan vielä. Se on tossa näytöllä, toi kone on tossa alhaalla. Come on! Okei, okay. Kahrara, onko toi Kahrara vai Kahraba? Kahraba. No se olisi walkoutti 89, mutta ei se walkout tarkoita mitään, niin kun avaa vaan touchbackia ja guarantee. 94 pace, 92 dribbling, siis taas, tää on vähän sama story kuin siinä edellisessäkin. Hyvä pelaaja, huono liiga, ja sen takia en usko, että täällä on myöskään mitään arvoa, että toi 89 overall on nice, tosi sweaty ja myöskin hyvä physical. Siis mielenkiintoinen pelaaja, Egypti, voisi linkata esim. Salahiin, mutta toi, onko tässä jossain compare pricea? Mä en tiedä, onko täällä saatavilla edes. Voitaisiin sekata ihan marketista, että myykö toi Kahraba mitään, mä en kyllä usko, että se myy. Koska toi, miksi se myis? Elikkä Kahraba, anteeksi mä laitoin väärän kortin tosta, nyt on oikee täältä special. Ja etsitään vaan, niin tsekataan sitten, että onko täällä arvoa. Elikkä tossa on 39, 31, 200, joo, se on käytännössä niinku yksi halvimmista.
Se halvin on just 31,5 tonnia. Tästä on myöskin Man of the Match ja kaksi kappaletta sekä toi hopeetotsi, hopeinformi, eli siis vissiin hyvä kausi takana. En vaan itse seuraa tätä Arabian liigaa yhtään, että en edes oikein tiedä tätä äijää mitenkään, mutta kaksi päkkiä nyt avattu. Eka oli ihan roskaa, toka ei ollut niin huono, se oli walkoutti kuitenkin, mutta ei mitenkään älytön. Nyt lähtee kuitenkin kolmas paketti, please. Ei tehdä tätä millään spesiaalilla vielä. Mä saatan jonkun spesiaalipaketin tuohon viimeiseen. Eli nyt vaan katsotaan suoraa pakettia niin sanotusti silmiin. Ja toivotaan, että siihen aukeaa joku hyvä pelaaja, mistä mä pääsen oikeasti huutamaan. Come on! Tästä aukeaa, tästä lähtee. Let's go! Come on, come on, come on. Ei ole mulla näissä tuuria. Me saadaan... Tää on tässä tiellä, mä en näe tota nimeä. Theodore Chick... Jotenkin tälleen laustan. Taas walkoutti, puolalainen kaveri, taas kerran. Siis nämä kaikki kolme on ollut hyviä pelaajia, mutta surkea arvoltaan ja niin kuin tosi vaikeaa linkata. Että niin kuin tälläkin hyvä physical ja shooting. Kyllä tätä niin kuin peluttaisi yli jossain, niin kuin, kun olisi linkattu legendojen ympärille. Tai vaikka full puolatiimissä Lewandowskin kaverina, ennen kaikkea sen Tots-Levankaa. Olisi varmaan aika huikea kaksikko. Mutta silti, kun näillä ei ole arvoa, ja minua oikeasti kiinnostaa se arvo nyt tällä hetkellä, että me jätetään kyllä niin kuin paljon viimeisen paketin varaa, mikä on kyllä sääli sinänsä. Et siitä vaan toi äijä klubiin, ja sitten meillä on enää yksi paketti. Mä tein näitä 4 3 ekasta ei tullut mitään. Mä en oikein niin kuin näistä Guarantee Touchbackeista tykännyt tänä vuonna, tai no aiemmin ei ollutkaan, siis, mutta tänä vuonna en ole tykännyt, koska toi ei ollut näissä tuuria sitten yhtään. Näistäkin niin kuin 2/3 walkoutia, se on ihan hyvä salto sinänsä, mutta jos ne walkoutit on ihan surkeita, niin mitä näillä tekee oikein? Ei mitään oikeastaan. Mutta niin kuin mä lupasin, tää viimeinen on jotenkin spesiaalipäkkinä, mutta mitä mä tekisin tässä, kun toi kaikki vesipäkit ja ohjaanpäkit täältä, että mulla ei ole tässä vettä niin kuin normaalisti olisi, ei ole ohjaantakaan mukana. Pistetään kuulokkeet silmille, okei, että mulla on tässä nämä mun kuulokkeet. Bosen Quiet Comfort 3.5, jos jotain nyt kiinnostaa, eli ne tästä näin silmille. Okei, tää voi näyttää erittäin typerältä. Mä nopea tsiikaan, missä paketti on. Kuulokepäkki, voiko se tuoda onnea? Epäile vahvasti, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Ja niin kun, ei nää aiemmatkaan paketit tuonut tuuria, joten niin kun, ei tässä aika huonommin voi mennä. Eli tosta noin, mä painan tätä openia. Kai se avaa sit sen jälkeen heti. Se ei kuitenkaan niinku lakaa, joten tosta open. Joo, nyt se lähti avautumaan. Please EA, please. Ohjaan silmillä päkki, sen on syytä toimia. Mikään muu ei oo toiminut. Mä toivon, että mä saan nyt oikeesti juhlia tämän jälkeen. Please. Sanokaa, että siinä on joku hyvä pelaaja. Heittäkää tähän videon tykkäys, jos on hyvä pelaaja. Kommentoikaa alas, mikä pelaaja se on. Okei, sitten ei ole mitään hyötyä mulle. Mä vaan tsekkaan sen nyt. Ja se on Ravet. Nää oli ihan yhtä painajaista meikäläiselle kyllä. Näihin palo satoja tonne, mitä olisi voinut käyttää niin kuin jonnekin muuallekin tyyliin, vaikka päivittääkseni muita tiimejä tai tälleen. 90 pace. Joo, tää on niinku, jos noin pari aiempaa olikin sille ihan ok pelaa niinku silleen statsien puolesta ja tälleen, niin tää on ihan puhdasta roskaa. Tää on niinku yksi surkeimmista totsista, mitä vaan voi saada mun mielestä, niinku niin arvoltaan kuin overalliltaan ja statseiltaan ja mitä ikinä vaan voikaan olla negatiivista tässä ajassa, että toi... Ei ollut tänään kään tuuria näissä guarantee-päkeissä, että 10 avasin ja toi... En ollut kyllä tyytyväinen sitten yhtään tähän saldoon. Mutta toi, tehdäänkö me näitä ympärille tiimiä tänään vai tehdäänkö me jotain muuta tässä vai tehdäänkö me mitään ylipäätänsä? Mä voin nyt spoilata sen verran, tai okei, tehdään niin. Jos te ette tiedä mitä mä sain ennen näistä Tots-paketeista, jos teitä kiinnostaa se, ei kannata katsoa pidemmällä, mutta jos teitä ei kiinnosta, niin mä voin spoilata esim. Yhden pelan, minkä mä sain tästä. Elikkä mä sain myöskin aiemmin tämän All Soman 90-reitit pelaan. Tää on ihan mielenkiintoinen, että tätä mä varmaan tuun testaamaankin. Siis kattokaa tänään statseja. 86 pace, 95 shooting, 90 dribbling, 92 physical, 88 passing. Tän All Soman niinku noita aiempia informeja on hypetetty paljon, niin kuvitelkaa tätä äijää. Ja toi mähän sain myöskin tämän Kahraban, niin toi sääli, että se ei ole samasta maasta kuin Alsoma tai samasta joukkueesta edes, että niinku vaan sama liiga, että niinku keltainen linkki toisiinsa, mutta mähän voisin käyttää näitä molempia oikeastaan, että toi nehän linkkaa toisiinsa, mulla on paljon legendoja myöskin, mitä mä voisin käyttää. Oikeastaan, miksi mä en tekisi tässä, mua ei nyt oikein mikään niinku sellainen tiimin rakentaminen kiinnostaa yhtään käytännössä, niin miksi mä, tai siis niinku näitten totsien ympärillä, kun tää oli niinku vähän pettymys, mutta miksi mä en tekisi tähän loppuun vielä jonkunnäköistä niinku
Arabia-liiga, jotain muuta liikaa, legendoja, hybridiä, mitä mä voisin käyttää tyyliin videolla, kun palaan Suomeen. Mut sitä ennen, että sä katsotaan tän Kahrapan statseja ja muuta, mennä. Mua kiinnostaa, kun tää on niinku nopee, ja tuolla on 84 physical, niin kuinka vahva tää sitten on? Onko tää oikeesti vahva vai koostuuko toi physical esim. Niinku staminasta ja aggressionista ja kaikesta tällaisesta? Eli tästä vaan syytetään ton Kahrapan statsit nopee tonne Footherin, joo. Elikkä Kahrapa on tässä ja toi, tässähän ne onkin. Eli joo, tää on vahva kaveri, 88 strength, 91 finishing, 94 stamina, 92 jumping, 4 weak foot, 3 skillit, on kyllä kova äijä niinku siinä mielessä, että toi, kyllähän tätä ja Alsomaa peluttaa, Miten sen Alsoma in-gamesta? Siis mä tiedän, että ei ehkä kaikille kaikkein mielenkiintoista, mutta jotkut taas tykkää tästä niinku tälleen niinku rennosta höpöttelystä ja tälleen, kun en mä tässä niinku gameplaytäkään pysty tuomaan nyt niinku tässä videossa. Eli Omar Alsoma tosissaankin tästä vielä, tämäkään ei ole mitenkään älyttömän arvokas missään nimessä, että niinku kannattaa ihmeessä kokeilla tätäkin, jos niinku toi etitte niinku halpaa biistiä. Tupla 4 tähden, 96 strength, sääli ettei oo ihan 99, mutta siis in-game tuntuu 96 käytännössä samalta kuin 99 mun mielestä. Niinku ei siinä tunnu paljonka eroa. Finishing on 93, shot power 99, long shots 96, agility 90, balance 90, dribbling 88, ball control 92, mikä tässä on spessua myöskin, niin tämä on tosi pitkä. Eli 192 senttiä pitkä, eli tästähän puhutaan niinku myöskin Syyrian Ibrana tavallaan, se on osa yksi sateen lempinimeen. Löytyy high low, löytyy hyvää settiä niinku kaiken kaikkiaan. Palataan nyt tänne web-appiin, mä pistän tän tosta isolle näytölle, tosta noin, ja sitten mennään squadeihin, joo. Ja toi, suunnitellaan mulle jonkunnäköinen tiimi näitten kahden ympärillä, mä en tossa paljonkaan arabiaa varmastikaan käytä. Tää on kyllä niin outoa käyttää tätä web-appia, mun täytyy poistaa vissiin joku tiimi. Voisi ottaa vaikka tää Bundes tosta noin delete, ja sit mennään tänne näin, sori, mä laitan täältä vielä empty squad ja sitten Alsoma saa olla nyt joukkueen nimi kelva. Tässä on kuitenkin niinku tämän tiimin päätähti tulee olemaan, mä veikkaisin ainakin näin, come on. Sitten se pitää valita vielä tää. Tää on siis tosi epäkäytännöllinen verrattuna tähän konsoliin mun mielestä ainakin. Että en ole aika tottunut käyttämään. Että yli 4334 voisi olla hyvä forma. Tosta noin, sentään tässä on nykyään tää nimihaku, tai oli vissiin viime vuonnakin, mutta mä muistan vaan näin, että kun webapissa niinku ei ollut nimihakua, kun konsolilla oli, eli Alsoma tosta noin, ja sitten oli se joku Kahrapi tai joku äijä, niin näitten kahden ympärille kootaan jotain runkoa, kahra, jo tossa, ja se on LM eikä LV, niin toi, se on näin, tässä, ja varmaan aika paljon legendaa siis tulee tänne, Olisiko tähän Alsomaa jotain vihreätä linkkiä niinku järkevää? Mä nopein tsekkaan Concept Players, elikkä tuolta, ja mennään tänne. Mä en yhtään tiedä, kuinka pitkä video tästä tulee. Tästä voi tulla oikeesti, oliks tää Arabia liiga? Joo, oli. Niin tästä voi tulla oikeesti pitkä, tai tästä tulee kohtuu pitkä video, meinaan tästä tiimiä suunnitellessa. Missä se Alsoma, mikä se jengi oli? Se ei ollut tää, okei. Tässä mennään muuten hyvä tää Carlos Eduardo, koska toi brassilinkki ja näin. Tää voin tätä käyttää silti, paitsi tän statsit on kyllä meh, joten ehkä ei, eikä tää niinku 4334 nimenomaan ole mikään must formation, voihan se olla joku muukin variaatio. Mä vaan kelasin, että tää voisi olla hyvä, mut muita oikein kauhean hyviä kämejä, joten sitten tsekataan CM, että olisiko täällä niinku, täältä löytyy vähän nihkeitä myöskin. Okei, ja sit CDM:t vielä. CDMistä löytyy Luis Carlos Al-Yassim. Tää on totsi, tää oli totsi, joo. Ja tääkin on tots. Onks tässä nyt, tää on vihreä linkki, okei. Mutta tää on CDM, tosin tää voi pelata CM, eli 433 tää variaatio. Olisiko tää sit parempi? Ehkä ei, en tiedä. Mut nyt saatais tänne oikeeseen laitaan jotain muutakin liikaa. Mitä tää hopea ja muuten maksaa? Tää voi olla nimittäin. Joo, voi tosta etsiä marketista tän, niin toi tää voi, okei. Okay. Eikö sen totseja ole yhtään marketista? Tarkoittaako tää niinku sitä? Tarkoittaa. Eli Al-Yassimin totseja ei ole yhtään marketissa, wow. Okei, okay. No jos sieltä saisi poimittua joskus, niin ehkä sit ostaisin, mutta kyllähän ton normikorttikin menis paremman puutteessa, mutta kyllähän tää totse olisi niinku paljon parempi. Mut sit kuka tänne oikeeseen laitaan, mä voisin tsekata aika klubista, Bernardo Silva, Martins,
Otetaan Martins ihan sen takia, että mä just kävin tuossa Sporting Lissabonin stadionit. Siellä tuli myöskin video näin, by the way, jos ette ole nähnyt, tsekatkaa se tämän videon jälkeen, niin toi voisi olla siinä mielessä ihan passeli. Ja toi täältä sitten löytyy William Carvalho, tai Carvalho, miten lausutaankaan. Se on itse asiassa CM mulla, joten se menee tuohon oikeaksi CM-ksi. CM-ksi ihan pätevä, anteeksi, Danilo Pere, William, joo, sori, mä sekoitin Danilo Pereira ja William Carvalho aivan täysin. Carvalho ei saanut siis totsia, vaan Danilo Pereira sai totsin, okei. Okay. Eli ne meni sekaisin, mutta sitten me tarvitaan tänne, ehkä me voitais käyttää legenda Matheusta oikeestaan. Saatais tohon yksi liiga sen kanssa, Lothar Matheus tosta, noin poimitaan sellainen. Ja onkohan tuolla Saudi-Arabian liigassa jotain hyviä toppareita? Mä näkisin, että siellä on oikeastaan. Siellä on joka vuosi ollut. Joten mä veikkaan, että sieltä löytyy nytkin aika sellaisia niin sweaty hopea kavereita yleensä on ollut. Esim. Tässäkin, no tää Hausavi, miten tää lausutaan kaikina, niin olisi hyvä. Ja tässä on toinen Hau. Ja toi niin kaksois V-tä putkeen, Hausavi. En mä tiedä, lausutaanko se noin. Mä vaan tsekkaan, onko näitäkään marketissa meillä. Jos näitä mitään ei ole marketissa, tässä ei ole mitään pointtia tehdä koko jengiä. Ja näitäkään ei ole marketissa, fine. Siis tää normikorttikin on aika jees, mutta taas kerran toi, kyllähän toi Tots niin kun Tots pelaaja vie voiton ihan reilusti. Onhan tää Tots, joo, pakko olla. Mites sit tämän äijän? Hei, jos teillä on näitä, joo, tänkä Totsia ei ole marketissa, mutta hei, jos teillä on Xbox Onein puolella näitä Arabian pelaajia, hopeapelaajia, mitä ei löydy marketissa, esim. Näitä, mitä mä käytetään tästä jengissä, niin toi, pistäkää tonne kommenttia, että jos haluatte niin vaikka myydä mulle, niin kuin maksimihinnalla totta kai ostaisin sen teiltä. Jos joku haluaa olla tarpeeksi ystävällinen, niin pistäkää kommenttia, ei mikään pakko, mutta jos joku haluaa jeesota, niin olisi tosi tosi jees, arvostaisin paljon. Tänne sitten RP, multa löytyy se Inform Semedo. Siitähän on Tots Semedo totta kai myöskin, mutta mä en oo siitä, se ei oo tää Semedo, vaan se on just tää toinen. Niin Tots versiokin löytyy kyllä, mutta en oo sitä ostanut, niin käytetään tätä 84 toistaiseksi ainakin, ettei oo ihan pelkästään näitä concept playerita tässä jengissä. Sitten LB, Maldini olisi yksi vaihtoehto, ja eikö se aika looginen on niinku 92 overall, come on. Okei, se on legenda vähän siinä mielessä tylsä, mutta jos mulla tänään löytyy tällainen biisti, jota mä vielä arvostan tosi paljon oikeassa elämässä, niin miksi mä tätä käyttäisin niinku oikeesti? Ei ole mitään syytä olla käyttämättä Maldinia, ja Maaliin sitten varmaan myöskin. Mä en laita tänne legenda baijaa, vaikka mut se löytyykin, mutta mä en yhtään tykkää siitä, joten mä oon nostamassa kuitenkin uutta legenda veskaa. Mä en tiedä vielä mitä näistä, mutta mä heitän tänne vaikka ton Peter Schmeichelin, koska se on korkein overall legenda veskoista. Niin tässä olisi tämmönen Arabia legenda Portugalin liiga. Ei missään nimessä mikään halpa ratkaisu, mutta tällainen niinku hahmotelma vaan, mitä mä voisin koota. Ainoa ongelma just on se vaan, että näitä hopeetotsia Arabian liigasta ei ole marketissa, että mä en tiedä miten mä niinku sen ongelman ratkaisen, mutta ehkä jotenkin. Schmeichel mä totta kai voi nostaa, sehän ei mikään älyttömän kallis edes pitäisi olla enää. Joo, se on niinku alle 200k. Mut hei, eipä kai siinä. Avattiin 4 Team of the Season packia, ei ollut niistä mitään parasta tuuria. Koottiin ihan mielenkiintoinen jengi kuitenkin mielestäni. Ja tässäpä tää video oikeastaan olikin, että jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!